1, 2, 3, funky. Hei hei, Boris pohtii mun YouTube-kanali. Mun namna Elle, dikä ehtotumu. Potna videos. Det mun aikun hallat vähän små kuikkiluoje jahkilla lämsä. Siinä aikun välle muitlitikin demo odajaje saladai. Nyt postin ollut videoita on tihti, kun kuikkiluoje huilussa jahki munje menthalalast. Ja mun ja ilja no davalas hallat tuutui birra ja mu mentala terveysvuoda birra. Mutta mun liikulla min ravas ja mun jakanta sähtä väki hieraimaita jos mun on ravas dan birra mun indede. Kuikkiluois musiihuilos dan niinku mun raatsin ärhierä mun skolefaga mun sinne att mun strykin ofta examina mun kulma höje jatkoskolas. Det oli mun vuost hävä kun mun feilin fagalast. Mun huiskolle tjähpi ja det no ja musiikki viidetja ja kuudetja. Puera faga ja närkoreal faga ja kun mun in haltsandan. Mutta mun kähtsalin lihkä. Ja tällä mun feilin. Mun en käsiä lään oistun feilin ja tää oli hui vähtis mun ja tolli kiedohallat. Kun tiin kaimaanan ne mun hääli on. Ja då tjuotsai hui karrasi mun ja mentaalalast. Toudin ärhierä että täällä vänsennä. Så jos mun toinen että tässä pissän on mun jelli mun impiassa viidasa. Mun on jalla. Amnuus on niinku feilin ofta examena. Mun kähtselin vuotta matematiikka väldi, mutta mun feilin vuo. Luops mun bere vuollainen. Munin kähtselin shahodasi. Mun kähtselin niera realfagoi väldi. Mutta munin naadan. Tää leimento luos mun jäkoinet. Täällä mun on jumbare häistoutu elikin skooli, många kollegin feilin. Mun mielestä on sooma, mun sillä on motivaationa, mun inkillin opi uhpas mun huola olmeon. Mun sit chauja bahtsalu, kun mun alkin manskooli. Mun sleino häis tilli, otu mun vertikin elikin ruoftupaikka. Adjut opi vihki mun vieleon skoolan parak. Ja om rutiner alltså mun eikin huolinta hainomen mun parkin livää lassienkas. Ja mun sinu väivi. Ja mun lihtsalt saavahat ja mun lihtsalt teet mun on bara kolmas feile. Ja mun ei teet on jo tapera mun ai bisfuunet. Gäslu mun maile hui väivi tolla mun joku munin on väldigt examina, munin on ju afkit biologia och munin jag la lås när kun on tuolle härliga naadi hyöitä mutta turumas ja tuju terveysvuotta ja tosi hänäsi ja no joten kuihtelujella okta jahki kos mun raatsin hui ollu mun inteet on miakai mussat mun inteet on mun alkin parak mun sillä nänä joka on hufta choudsa tässä mutta chuotsa hui kaada sitä kun ni nauheita ja ni teitä mun aika tackle kun fail kun failin uudal tuellimis mun det on då huru hui ääret taachni että on näidun feili ofta examena och när jag nog stryk was have elmis. Mutta eli was have mu olles elmis mun feilin masnu mun ja mun hommain. Jos mun enää kanssa vahva muuallakaan hard shitan.
Ja niillä vuokki mun muuntaan halsin puhmaan iPhone. Mentaaliterveysvuota, energia i kaunun, motivation i kaunun. Mutta det vuoti käsiluomu. Monikin vuollanan tiedän ja monin paljon sähti studera. Monin monikin whatever. It is what it is. Mutta käsiluomus mun kähtselin puhut julkiala. Lekin bära karashos mesta finin utsatura Oslos och driftsuonas and that was all. Onnekin bära bjärsin ja muhtu min skihpärjo. Mutta tahan lei huitsiakmali siste. Mus olis gäseluomuku mun antismihtinä mutta fakala chakcha ja tätä oli vähälläkäs kuulajahki. Maajaga mun parka. Mun innaus realfaga väldi. Aga mun chuauditan. Tietysti kun mun on älkään joskus kuulosta realfaga on mun lekin on det mentalt rahkanan att okej mun fertin bare skärp mun fertin bare gärtsli holsi mun gärtsalauetan biologia. Mutta tämäkin skola johonkin ofta mun raapin gidji mun älkin cherru. Bare munin autan. No että tohimannan mun älkin voitsa bargot. Gine näin. Bare munin teeda mun bargot tappi Troms aina mun pakalna bargot. Munin amanu. Mutta mun tuolla ei häälänä vittnamuolla, mä saatan viime hälki studera. Kun ei se ole mun mihtu tuolla. Ja mun on cheerun ja ääni värre. No, mutta tiesa fertilää me uhtaa chuutus. Ja mä smietai me ja kuorahaalai me ja te poimehtan choutsin, että muis mun invältä realfaga. Että mun sillä realfags vittnamuolla, mutta mus lää kiellä ja servaa vittnamuolla. No, mun välin ohta vuoda ofta nähtä studie privatistaide ja saamiatkoskolan ja hoidon suoi. Mutta det mus både era juurta kun lekin chakt Troms att no just mun kun nähtä studie bokte lok ja iäshienalot lokt sami historia. Det mun indabs Troms tambarg. Ja musa alu lämsho miela dudjt. No det mun smihti mun tasatan färd karashoki dudj. Ja väldigt ei fagai karashos. Ja det alla sista ruda. Tällä sata mun bark momentala terveysvuodan, puhut julkiala, puhut äsi monga, ja tää mun lään. Mun on färdig med karashoki, mun ofta baikai. Mun on dudjumin, just täällä on mun resumin. Luon politiikka ja olmsveikhuoda ja sami historia. Sienalot ja nähtä studiebukte. Mutta mun valjahan on rukkal Troms. Toki var bara färdig, mutta just täällä leippuja muus monia färdigförflöta karashoki mun mentala terveysvuoda diiti. Var kun mun jäjänin mun on viime hahpan muuallakaan halsi kolmus feile ja tehtiin kaimaanan ja muu tuon häliötä jälkeen jähkään tai maa. Ja muhtumin on sverti päälle kuuldali ruumassa. Tällainen mun onkin kannan olkus mi munjalla rekte, mi munjalla pastu ja mi munja heive ja mi munja i heive. Mutta mun on ilus, kun kuehte luojalla viimaat la nuokan. Toh leikki muita iärätin, kun mä leikki huilos kuehte lois. Ääriherra sota ei slutta, muus ja muu irkis. Ja kun olmus i aston nagu huusille puere muodona tolle aston ailämin ofta
Monagtalla naadi lämmin otte relationships ja naadi addi, kun dus illalla mihke majonahta tu iejani. Tahi bäri funkin ja munnekin mento vuolli mentaalalats ja sata mento lost siike munje ja sunje. Ja muu odaja ei saavalda läotte puhti ketchup mu YouTubes. Kuulda lehptiin ielsruumasi ja allt presse din ruumasa ja din mentala delvusasbuoda to the cliff. Kun tohi läsooma lämmin vuollin. Ja lämmin neatte tuntot okei täällä on mun Elina yss. Sillä aivilla moi muukan bara, kun nekin nu lahpun. Ja mun pressin jäjana bara kun ei tää mai mie jo beheivi munje. Mutta niellä Elina så då nitte det mi munje heive outa ton nää kähtsalan. Mun saten chai moi mun an dojo mi just där. Mun så där bara väl. Där så där hui finis. Mun vuost sliini moi mun an rissun ever. Aips finaali mun rähkisanaali himli. Nyt teli vähän life update. Det ska da har du huikar utsa deka inconvenience motto eskuikelaan ting vaikkuhi kaarassa hierede kulama ja kanske sähtä vaikkuitu shada soma gäht mo kuikte duo kuikte loja okta shada no ja ferde be muisti hatte doni quasi de mi ofta olomu struggle ja ei bokajon lää samalan struggle ja sin struggle sätt ja men hur låtsas ikite lika horo inu struggle tuevon bokajon shada finjo kuekte duo kuekle okta ja att det jahki shada anke vähäspueret kun kuekte duo kuekte loje just mis mehto på miljägi ja vaan kuekte duo kuekte lois det on anke att kuekte duo kuekle okta patalemi munje olupueret Lää det halas hala mentala terveysas puolta birra. Koin mun jakan että ona nuora on ja olmo on tas stora mos vähtis vuotta lämin ilus ja att depression ja angsta lähoi dominerande nuora kasks ja angsta on sähtä lämin olu sähtä lämin social angst prestationsangst. Alltså puhlaan angst. Ja depression on moi sähtälämmin ollut. Ja paat hullut hinkojon. Joo, mun perioodin att mun för lämmin vähän vulnerable. Kun det hela liksom typisk mun att mun jafkan är bättre. In sociala, in filme, in poste, in media. Mutta mun tapsin näinkin. Parak vähän mun mentala terveyshuolen. Ja tässä on skoului. The both hand content. For sure. I'm so sorry I've been away. I'm so sorry. Mutta tällä on kanske adbe mu äänet jo mun hälän tuolla, että jalka tood mu. Ja kun mun paljon raki hänet taka video, kun mun bare tjohkan ja hälsans dinkun. Just i saabetaan. Tällä bare kommenteerta ja like tämän video. Just i häljepetaan. Just i liikupetaan. Kiitos kun kiitos behotna YouTube-video ja täällä mi praat aina oli huet, hui forga. I promise I'm back for this time. Ja väldigt adve hän mu ja mu mus lääläämä on kuehti tuo kuehti lois. Yeah. Thank you. Peace out.